Joka vuosi tuhannet matkalaukut ylittävät lentokenttiä täynnä odotettua. Vaatteita, matkamuistoja, ruokaa. Mutta kaiken tämän joukossa on asioita, joita kukaan ei kuvittele matkustavansa. Jotkut tekevät sen rahan vuoksi, toiset epätoivosta, ja jotkut eivät edes ymmärrä ottamaansa riskiä. Maasta tai reitistä riippumatta, aina joku yrittää salaa livahtaa sisään jotain, minkä ei pitäisi olla siellä. Mitkä todelliset löydöt jättivät jopa agentit, jotka olivat tottuneimpia näkemään kaiken sanattomiksi. Tervetuloa Mundareen. Näytän teille tänään. Aloitetaan. Bogotan Valevatsa Bogotan lentokentällä nuori nainen kiiruhti lähtöporttia kohti. Hän oli yksin. Yllään löysiä vaatteita, vatsa näkyi puseron alta. Kukaan ei pysäyttänyt häntä aluksi. Hän näytti vain yhdeltä matkustajalta. Raskaana, rauhallinen, asiakirjat kunnossa, mutta jokin hänen käytöksessään kiinnitti virkailijoiden huomion. Hän oli äärimmäisen hermostunut. Hän kosketteli vatsaansa muutaman sekunnin välein ja katseli ympärilleen. Yksi virkailijoista pyysi saada tarkastaa hänet. Aluksi hän kieltäytyi. Hän sanoi olevansa 7 kuukautta raskaana, eikä voinut altistaa itseään epämukavuudelle. Hän väitti, että hänen tilansa vaaransi hänet ja ettei hän halunnut myöhästyä lennostaan. Salakuljetustapauksissa kokeneet virkailijat eivät liikahtaneet. He pyysivät häntä menemään vartaloskannerin läpi. Siitä kaikki alkoi. He näkivät ruudulla sikiön. Siinä ei ollut muotoa, luurakennetta eikä elintoimintoja. Näyttöön tuli kiinteä, pyöreä, täysin symmetrinen massa, jossa ei ollut liikettä tai reaktiota. Se ei ollut vatsa, se oli paketti. Hänet käskettiin menemään erilliseen huoneeseen. Siellä naispoliisi pyysi häntä nostamaan puseroaan. Hänellä ei ollut yllään ihoa tai kudosta, vaan silikonia. Sen alle hän piilotti 2 teipillä käärittyä palaa, jotka oli liimattu hänen vatsaansa lääketieteellisillä liimoilla. Siellä ei ollut vauvaa, siellä oli huumeita. Nainen pakotettiin poistamaan proteesinsa. Pöydälle putosi mittatilaustyönä tehty lateksista tehty vatsa, jonka viimeistely oli suunniteltu simuloimaan pitkälle edennyttä raskautta. Sisällä oli 2 tyhjiöpakattua kilonpainoista pakkausta, jotka sisälsivät puristettua valkoista ainetta. Pidätetty oli 28-vuotias ja hänellä oli Kanadan passi. Hän oli tullut Medellinistä ja väitti vierailevansa Kolumbiassa. Hänellä ei ollut rikosrekisteriä, seuralaisia eikä epäilyttäviä merkintöjä. Hänen hermostuneisuutensa paljasti hänet. Hän oli suunnitellut suunnitelman yksin, hänen lausuntonsa mukaan. Yhteyshenkilö ojensi hänelle jo kootun proteesin ja kertoi, että kaikki olisi hyvin. Hänen pitäisi vain kävellä ja teeskennellä raskautta. Menettely oli suoraviivainen. He tarjosivat hänelle yhteistyötä vastineeksi tiedoista, mutta hän ei paljastanut nimiä tai yksityiskohtia. Hän väitti tarvitsevansa rahaa perheensä auttamiseksi. Hän sanoi, ettei ollut rikollinen, hän oli vain epätoivoinen. Mutta paketit kertoivat hänelle muuta. Ne olivat erittäin puhtaita ja niiden lopullinen määränpää oli Toronto. Poika, joka matkusti, kaksinkertaistui yhdellä eurooppalaisen lentokentän matkatavaratarkastuspisteellä. Matkalaukku sytytti hälytyskellot. Se oli suuri, ei kovin painava, mutta se liikkui tavallista enemmän. Skannerin kuvassa näkyi jotain, mikä ei mahtunut siihen. Se ei ollut kodinkone, ei eläin. Se, mitä siellä oli ihmiskehon muotoinen. Kun vartijat avasivat sen, he löysivät yksinkertaisesti järjetöntä. Sisällä oli lapsi. 8-vuotias, kyyhöttäen käytettyjen vaatteiden, pyyhkeiden ja vanhojen lelujen seassa. Hän hikoili, oli hämmentynyt, mutta hiljaa. Hänen jalkansa olivat vedettyinä rintaa vasten, selkä painautuneena kovaa alustaa vasten ja pää painettuna vuorauksen kulmaan. Hän ei sanonut mitään. Hän vain tuijotti vartijoita, epävarmana siitä, mitä tapahtui. Matkalaukku kuului 19-vuotiaalle marokkolaiselle naiselle. Hän oli yrittänyt kantaa sitä turvatarkastuksen läpi, kuin hän kantaisi kirjoja tai kenkiä. Aluksi hän kielsi tuntevansa hänet. Muutamaa minuuttia myöhemmin hän tunnusti, että tämä oli hänen poikansa. Hän salakuljetti hänet Espanjaan ilman passia, ilman lippua ja herättämättä epäilyksiä.
Skannauksen nähneet operaattorit luulivat sen olevan järjestelmävirhe, mutta se ei ollut. Ruumiin ääriviivat olivat selvästi näkyvissä, raajat sisäänpäin kurotettuina, kallo kallistunut kohti rintaa. Lapsi oli ollut jumissa tässä asennossa ainakin puoli tuntia. Tuuletusaukkoja ei ollut. Hän ei pystynyt liikkumaan. Kun hänet poistettiin, hänen jalkansa tärisivät. Nainen pidätettiin välittömästi. Lapsi luovutettiin sosiaalipalveluille. Hän oli nestehukkainen, mutta vakaassa tilassa. Lääketieteellisissä tutkimuksissa ei havaittu sisäisiä vammoja, vaikka hän osoitti stressin merkkejä. Tapaus oli niin groteski, että se aiheutti välittömän skandaalin. Media uutisoi siitä ihmiskaupan, huolimattomuuden ja epätoivon sekoituksena. Viranomaiset alkoivat tutkia, mistä lapset olivat tulossa ja minne he olivat menossa. He epäilivät nuoren naisen toimivan osana lapsikauppaverkostoa, mutta he eivät löytäneet konkreettisia todisteita. Hänen versionsa mukaan hän teki sen yksin. Hän sanoi, ettei hänellä ollut varaa lapsen papereihin, lippuun tai muihin papereihin. Hänen ainoa pakotie, hän sanoi, oli pakata hänet. Matkalaukku oli tavallinen, pyörillä varustettu. Siinä ei ollut valepohjaa tai mukautettua tilaa. Poika tunkeutui väkisin sisään sikiöasennossa. Riski oli ilmeinen. Jos kone olisi lähtenyt huomaamatta, lopputulos olisi ollut erilainen. Äiti riskeerasi kaiken. Poika tuskin puhui. Hän sanoi vain, että hänen äitinsä pyysi häntä olemaan hiljaa ja odottamaan hetken. Hän luuli heidän olevan matkalla. Hän ei ymmärtänyt, miksi he veivät hänet keskelle poliisien joukkoa sireenien ja valojen säestämänä. Hän ei tiennyt, mitä kaikki tämä tarkoitti. Mielessään hän vain piiloutui yllättääkseen heidät. Krokotiili, joka aiheutti tragedian kotimaan lento, lähti Kinshasan lentokentältä Bandunduun, Kongon demokraattiseen tasavaltaan. Se oli pieni lentokone, Let L-40, jossa oli 20 ihmistä miehistö mukaan lukien. Lentoon lähtö sujui normaalisti. Reitti oli lyhyt. Sää oli tapahtumaköyhä. Kaikki oli kunnossa, kunnes kaos alkoi laukusta, jonka ei olisi pitänyt olla siellä. Yksi matkustajista oli onnistunut ottamaan mukaan ilmoittamattoman esineen. Ensi silmäyksellä se oli käsimatkatavaraa. Kukaan ei tarkistanut sen sisältöä. Hän asetti sen ylälokeroon, lähelle viimeisiä istuimia. Puolivälissä lentoa laukku putosi lattialle. Vetoketju puhkesi. Sisältä ilmestyi matelia, jolla oli tarpeeksi voimaa raahata itsensä suoraan käytävään. Se oli yli metrin pituinen eikä liikkunut. Se heilutti häntäänsä, avasi suunsa ja työnsi kovaa. Se ei ollut vauva. Se oli aikuinen krokotiili, elossa ja paniikissa. Se liikkui lattialla matkalaukkujen ja jalkojen välissä. Kauhu oli välitön. Matkustajat ryntäsivät koneen eteen, jotkut huusivat, toiset kiipesivät istuimille. Kukaan ei kuunnellut ohjeita. Miehistö menetti matkustajien hallinnan. Matkustajien paino kaatui matkustamoon. Äkillinen uudelleen jakautuminen horjutti konetta. Sen tasapaino meni sekaisin sekunneissa. Lentäjä yritti saada sen vaakasuoraan, mutta oli liian myöhäistä. Kone syöksyi. Pudotus oli äkillinen, ilman pyörähdyksiä tai tulta. Se syöksyi maahan muutaman kilometrin päässä määränpäästään. 19 ihmistä kuoli. Vain yksi selvisi. Ainoa silminnäkijä oli lentoemäntä. Hänellä oli lieviä vammoja ja selkeä muistikuva tapahtuneesta. Hän sanoi, että krokotiili tuli ulos koneesta, että kaikki juoksivat pakoon ja että tämä aiheutti onnettomuuden. Hän ei maininnut räjähdyksiä, mekaanisia vikoja tai sabotaasia. Vain irrallaan oleva eläin ja sen aiheuttama paniikki. Pienenä koneena ei ollut leveitä käytäviä tai sisäisiä väliseiniä. Massan muutos muutti painopistettä. Musta laatikko vahvisti tämän. Kuului pamahduksia, huutoja ja kaaosta. Teknistä hälytystä ei ollut. Ei ollut tulipaloa tai oikosulkua. Vain sarjahallitsematonta paniikkia. Krokotiili löydettiin elävänä hylyn joukosta. Pelastaja teloitti sen machetella estääkseen sitä hyökkäämästä. Eläinlääkärin analyysiä ei tehty. Laukun omistajaa ei tunnistettu. Tiedettiin vain, että kyseessä oli mies, joka nousi koneeseen Kinshasassa, maksoi käteisellä eikä tarkastanut ylimääräistä matkatavaraa. Onnettomuus muutti protokollia. Siihen asti monet alueelliset lennot eivät tarkastaneet käsimatkatavaroita tiukasti. Siitä päivästä lähtien fyysiset tarkastukset määrättiin jopa lyhyillä reiteillä. Ilmoittamattomista sinetöidyistä laukuista tuli etusijalla. Muutaman ensimmäisen päivän aikana levisi epätäydellisiä versioita.
Jotkut tiedotusvälineet puhuivat sabotaasista, toiset sisäisestä räjähdyksestä, mutta tarina selveni nopeasti. Loppuraportti oli selvä. Onnettomuuden aiheutti epätasapaino, jonka aiheuttivat matkustajat, jotka pakenivat matkatavaroihin piilotettua elävää krokotiilia. Virallinen syy ei ollut tekninen vika tai navigointivirhe. Kaikki alkoi, kun laukkuun tungettu eläin rikkoi matkustamon rauhan ja muutti lyhyen lennon kuolettavaksi putoamiseksi. Kissa soluttautui matkalaukkuun New Yorkin JFK-lentokentällä. Musta kangasmatkalaukku liikkui huomaamatta matkatavarahihnaa pitkin. Siinä oli oikea merkintä ja sallittu paino, ja se näytti olevan normaalisti suljettu. Se kulki skannerin läpi ilman epätavallisia signaaleja. Mutta kun operaattori tarkasteli kuvaa näytöllä, se pysähtyi. Matkatavaran sisältä ilmestyi eläimen muotoinen siluetti, jossa oli raajat ja selkeä pää. Se ei ollut pienoishahmo, se ei ollut pehmolelu. Se hengitti. Turvallisuusmiehet pysäyttivät matkalaukun. He soittivat sen omistajalle, miehelle, joka oli jo lähtöaulassa. He pyysivät häntä avaamaan matkalaukun henkilökunnan edessä. Kun he nostivat kantta, jokin liikkui taiteltujen vaatteiden joukossa. Ensin tuli esiin häntä, sitten pari jalkoja. Se oli oranssi kissa, piilossa teepaitojen ja housujen seassa, ilman häkkiä, ilman ilmanvaihtoa ja ilman matkustuslupaa. Omistaja ei reagoinut välittömästi. Hän väitti, ettei ollut koskaan nähnyt sitä ja että se ei kuulunut hänelle. Hän sanoi, että jonkun on täytynyt laittaa se sinne hänen huomaamattaan. Mutta matkalaukun lapussa luki hänen nimensä ja osoitteensa, ja kissalla oli panta, jossa oli laput. Sukunimi täsmäsi. Se oli hänen kissansa. Viranomaiset tarkastivat kameroita. Mies oli pakannut matkalaukkunsa kotona ilman apua. Hänellä ei ollut vieraita ennen lentoa. Tallenteet vahvistivat, että hän oli sulkenut matkatavarat itse vain tunteja ennen lentokentälle saapumista. Kaikki viittasi vain yhteen selitykseen. Kissa oli päässyt sisään omin avuin. Tarkastuksen aikana havaittiin, että sisävuori oli auki toiselta puolelta. Eläin oli löytänyt raon kankaan ja rungon välistä. Se oli päässyt sisään matkalaukun ollessa auki, luultavasti edellisenä yönä. Se nukahti vaatteiden sekaan eikä tullut ulos. Teknikot eivät ymmärtäneet, miten se selvisi niin kauan liikkumatta. Se oli kestänyt ajomatkan lentokentälle, odotuksen terminaalissa ja röntgenlaitteen päästämättä ääntäkään. Kun he vetivät sen ulos, se räpytteli silmiään hitaasti. Se ei ollut loukkaantunut, mutta se oli nestehukkainen. Se vietiin lentokentän eläinlääkärille. He vakauttivat sen tilan. Sitten se palautettiin omistajan perheelle. Lento lähti ilman kissaa. Matkustaja otettiin kiinni lausuntoa varten. Häntä ei syytetty, mutta hän myöhästyi jatkolentoaan ja hänet asetettiin tarkkailuun eläimen kuljetusyrityksestä ilman asiakirjoja. Vaikka tahallisuutta ei ollutkaan, säännöt olivat selkeät. Yksikään eläin ei saanut lentää häkittömänä, rokottamattomana tai ilman lupaa. Tapaus johti sisäisten suositusten päivittämiseen. Skannauskuvia, joissa kissa näkyi sikiöasennossa vaatteiden joukossa, käytettiin uusien lentoyhtiöiden kouluttamiseen. Tapaus luokiteltiin ilmoittamattomaksi eläimen maahantuonniksi laiminlyönnin vuoksi. Jotkut lentoyhtiöt alkoivat sisällyttää laukkuihin varoituksia matkatavaroiden tarkastamisesta jo ennen sulkutoimia. Myöhemmän raportin mukaan kissa palasi kotiin vahingoittumattomana. Siitä lähtien matkustajat ovat tarkistaneet jokaisen laukun ennen sen sulkemista. Kallo matkalaukussa Miamin lentokentälle saapui Haitista muoviteipillä kääritty matkalaukku. Se näytti normaalilta. Se sisälsi teepaitoja, pyyhkeitä ja pussin kuivattuja hedelmiä. Mutta pohjalla, tummaan kankaaseen käärittynä, jokin ei aivan sopinut, soikea esine, joka oli peitetty kuivalla maalla ja jossa oli säröillä oleva luu. Se oli kallo. Siitä ei ollut kokonaista leukaluuta. Osia päälaenluusta puuttui. Siinä oli vielä kudosjäänteitä. Väri oli tumma, ikään kuin se olisi ollut varastossa vuosia. Agentti pysäytti kaiken. Ensisilmäyksellä oli vaikea sanoa, oliko se aito kappale, seremoniallinen kopio vai jotain pahempaa. He kutsuivat teknikot paikalle. Matkatavaroiden omistaja oli keski-ikäinen nainen. Hän sanoi tuoneensa sen pyynnöstä, että se oli osa uskonnollista seremoniaa, että hän ei ollut ostanut sitä,
Hän ei näyttänyt asiakirjoja, lupia tai lääkärin todistuksia. Hän vain toisteli, että se oli osa perinnettä. Kallo vietiin lentokentän laboratorioon. Oikeuslääketieteellinen tutkija tutki sen. Hän vahvisti, että se oli ihminen, aikuinen, todennäköisesti mies, kuollut yli 20 vuotta sitten. Väkivallan merkkejä ei ollut, eikä myöskään vihjeitä, jotka auttaisivat tunnistamaan sen alkuperän, mutta se oli täydellinen. Maan määräykset ovat selkeät. Ihmisjäännöksiä ei saa tuoda maahan ilman lääkärin, laitoksen tai diplomaattista lupaa. Alkuperällä tai määränpäällä ei ole väliä. He takavarikoivat sen. He ottivat hänet kiinni lausuntoa varten. Häntä ei pidätetty, mutta hänen passinsa vietiin. Hänen matkatavaroidensa pohjalla oli lisää. Pieni pussi, jossa oli mustaa multaa, ruosteisia nauloja ja punainen nauha. Ei mitään kaupallista arvoa, mutta siinä oli rituaalimerkkejä. He analysoivat sen erikseen. Se ei sisältänyt mitään epätavallisia aineita tai materiaaleja, mutta se ei ollut siellä sattumalta. Se näytti olevan osa samaa sarjaa. Kuulustelussa hän ei muuttanut kertomustaan. Hän sanoi, ettei se ollut ihmiskauppaa, että hän kantoi sitä vain jonkun pyynnöstä. Hän ei maininnut nimiä. Hän ei selittänyt, mistä se oli peräisin. Hän ei myöskään sanonut, kenelle hän antaisi sen. Tapausta pidettiin yrityksenä tuoda ihmisjäännöksiä ilman papereita. Löytö johti matkatavaroiden skannerien säätämiseen. Kalibrointia muutettiin luuntiheyksien havaitsemiseksi. Henkilökuntaa koulutettiin myös tunnistamaan piilossa olevia kuvioita tavallisten esineiden, kuten vaatteiden tai tekstiilien, joukossa. Nopea vilkaisu ei enää riittänyt. Kallon päätyi tuomioistuimen huostaan. Myös lika, naulat ja teippi. Kaikki tuli tavallisessa matkalaukussa pyyhkeiden ja teepaitojen joukossa. Ja kaikki löydettiin, koska joku päätti tutkia kyhmyä tavallista tarkemmin. Ei mitään muuta. Ase maapähkinävoissa New Yorkin JFK-lentokentällä matkustaja saapui turvatarkastukseen käsimatkatavaralla ja ostoskasseilla. Hänellä oli mukanaan useita purkkeja maapähkinävoita, jotka olivat sinetöityjä, puhtaita ja tavallisen näköisiä. Ei mitään epätavallista. Hän kulki ensimmäisen turvatarkastuksen läpi ongelmitta, kunnes yksi skannereista paljasti jotain poikkeavaa. Yhdessä purkista oli keskellä kiinteä muoto. Sinetti ei ollut rikki, muovi oli ehjä. Mutta näytöllä näkyvä tiheys ei ollut elintarvikkeen tiheys. Se oli jäykkä, pitkä ja liian symmetrinen siluetti. He eristivät sen tarkastusta varten. He avasivat purkin käsineet kädessä. He poistivat varovasti pintakerroksen. Se, mitä näkyi, oli mahdotonta selittää. Aseen piippu työnnettynä kerman keskelle. Alla liipaisin. Pohjassa lipas. Jokainen pala oli erotettu, suojattu ja tarkasti upotettu tuotteen kerrosten väliin. Mies pidätettiin välittömästi. Hän väitti, ettei tiennyt mitään, että se oli lahja, että se oli tullut kaupasta sellaisenaan. Mutta turvakamerat osoittivat toisin. Hän pakkasi laukun, sulki purkit, eikä kukaan muu koskenut matkatavaroihin. Ase oli valmis. Se oli kompakti malli, valmis koottavaksi. Siinä ei ollut luoteja, mutta siinä oli kaikki osat. Raportissa selitettiin, kuinka he olivat tyhjentäneet osan sisällöstä lastalla, lisänneet palaset ja päällystäneet kaiken uudelleen kerroksittain. Sitten he lämpösinetöivät sen. Ensisilmäyksellä se oli tavallinen purkki. Vain skanneri paljasti tempun. Siinä oli laillisia asiakirjoja. Lento oli kotimaan lento. Se ei ollut millään hälytyslistalla. Mutta naamiointi oli niin tarkkaa, että tapaus meni suoraan FBI:lle. He epäilivät, ettei se ollut ensimmäinen kerta, kun joku oli kokeillut tätä tekniikkaa. Löydön jälkeen protokollat muuttuivat. Kaikki tiheärakenteiset ruuat lisättiin riskiluetteloon. Voita, geelejä, voiteita ja tahnoja alettiin avata useammin. Käyttäjät koulutettiin havaitsemaan epätavallisia muotoja sisällöstä. Tapaukseen lisättiin tarkka merkintä. Ase piilotettu ruokaan. Pullo pakattiin todisteeksi. Ase purettiin pala palalta. Matkustaja vapautettiin, mutta häntä pidettiin tarkkailussa. Ruutia ei ollut. Mitään uhkauksia ei esitetty. Mutta joku yritti liikuttaa asetta käyttäen markkinoiden pehmeintä naamiointiainetta, maapähkinävoita.
Kinkku, jonka sisällä oli kultaa Zürichin lentokentällä, espanjalainen matkustaja, pidätettiin tullitarkastuksessa. Hän oli saapunut suoralla lennolla Madridista 2 keskikokoisen matkalaukun ja kylmälaukun kanssa. Hän väitti niiden olevan henkilökohtaisia tavaroita, ei mitään arvokasta. Mutta tilavuus ja paino eivät täsmänneet. Hän ilmoitti niiden olevan leikkeleitä, lahja sukulaiselle, ei mitään salattavaa. Skanneri näytti jotain muuta. Laatikon sisällä oli useita tyhjiöpakattuja Iberian kinkun koipia. Kaikki näytti normaalilta, paitsi luissa oli tiheä merkki. Yhdessä koipista oli sisäinen rakenne, jossa oli suoria viivoja, ilman luonnollisia onteloita. Virkailijat päättivät avata sen elintarviketarkastusalueella. Pala oli leikattu keskeltä alas. Luu, joka oli ilmeisesti kokonainen, oli suljettu hartsilla. He halkaisivat sen sahalla, eikä se, mikä esiin tuli, ollut luuydintä eikä rustoa. Se oli kultaa. Ohut, kiiltävä tanko, joka oli sovitettu reisiluun sisäpuolelle kaiverrettuun koloon. Metalli oli kääritty silikonikerrokseen, jotta se ei joutuisi kosketuksiin rasvan kanssa. Muotti oli täydellinen. He tarkistivat loput. 5 jalasta 4 oli sama kuvio. Tyhjä luu, sisällä harkko, sinetöity kirurgin tarkkuudella. Jokainen harkko painoi 200–250 grammaa. Kokonaismäärä oli yli kilo kultaa. Sen arvo oli yli 60 000 euroa. Tulli-ilmoitusta ei ollut. Ei laskua, ei selitystä. Matkustaja sanoi, ettei tiennyt mitään. Hän osti kinkut suosituilta markkinoilta ja ne oli pakattu kaupassa. Mutta etiketit olivat väärin painettuja, ilman eränumeroa tai kypsytyspäivämäärää. Tarkasteltaessa hänen historiaansa he huomasivat, että hän oli tehnyt saman matkan jo 4 kertaa sinä vuonna. Aina suurten matkatavaroiden kanssa. Aina lihavalmisteiden kanssa. Tutkinnassa paljastui, että luut oli porattu Espanjassa, kulta oli lisätty ja palat oli ehostettu syötävällä liimalla. Sitten ne kuivattiin kammioissa sinetin vahvistamiseksi. Tavoite oli yksinkertainen: siirtää jalometalleja ilman pankkijärjestelmän läpikulkua. Liha peitti sisällön. Kinkku toimi laillisena peitteenä. Kyseessä ei ollut vain yksi henkilö. Mukana oli useampia. Pienten kuljettajien verkosto liikennöi lyhyitä reittejä käyttäen ylellisyystuotteita tekosyynä. Kulta ostettiin käteisellä, sulatettiin pieniksi paloiksi, piilotettiin ruokaan ja kuljetettiin Sveitsiin, missä se myytiin jäljettömiin. Suunnitelma toimi niin kauan kuin kukaan ei tutkinut luun sisäpuolta. Löydön jälkeen annettiin hälytyksiä tärkeimmille Euroopan lentokentille. Tietyiltä alueilta peräisin oleville kokonaisille lihatuotteille määrättiin erityistarkastuksia. Henkilökuntaa koulutettiin myös havaitsemaan luuntiheyden muutoksia tyhjiöpakatuissa elintarvikkeissa. Nukke, joka kätki timantteja Moskovan lentokentällä, matkustaja pidätettiin lähtöselvitysalueella yksinkertaisen käyttäytymisen muutoksen vuoksi. Hän kantoi 2 pientä matkalaukkua, reppua ja lahjapakkaukseen pakattua laatikkoa. Sisällä oli vaaleanpunaiseen pukeutunut räsynukke, jolla oli keinotekoiset hiukset ja kiinteät lasisilmät. Hän sanoi sen olevan lahja hänen veljen tyttärelleen. Mutta paino ei vastannut sen kokoa. Se vaikutti normaalia painavammalta. Kun hän ravisti sitä, se ei pitänyt ääntä, mutta se ei uponnut hänen käteensä. Se oli tukeva, ikään kuin sisältä tiivis. Naisella oli Ranskan passi ja hän oli tulossa Dubaista. Hän sanoi sen olevan matkalla ostettu lahja. Hänellä ei ollut muita leluja tai tyttöjen vaatteita, vain tuo nukke huolellisesti pakattuna. Virkailija pyysi tutkimaan sen. Matkustaja suostui, mutta epämukavasti. Kun he leikkasivat mekon sauman ja poistivat vuorin, paljastui kerros tarkasti muovattua jäykkää vaahtomuovia. Vaahtomuovin sisällä oli useita metallikapseleita, jotka oli asetettu sisään kuin keinotekoiset nikamat. Kapselit eivät olleet painavia, mutta ne olivat tiiviitä. Kun ne avattiin, ilmestyi irtonaisia kiviä, jotka oli kääritty mustaan paperiin. Ne olivat raakahiottuja timantteja ilman todistuksia tai laskua. Yhteensä 20. Jotkut olivat pieniä, toiset teräväreunaisia. Arvioitu arvo ylitti 400 000 euroa. Niitä ei ollut ilmoitettu. Niitä ei ollut vakuutettu. Niitä ei ollut missään virallisessa lastiluettelossa.
Nukke oli vain päällinen. Pidätetty sanoi, ettei tiennyt mitään, että se oli annettu hänelle lahjaksi sukulaiselle. Hän ei avannut sitä, kysynyt kysymyksiä eikä epäillyt mitään. Mutta Dubain valvontakamerat osoittivat toisin. Siellä hänet nähtiin ostamassa ompelutarvikkeita, saksia ja liimoja. Hän ei ostanut leluja. Hän ei käynyt missään lelukaupassa. Hän meni tekstiilikauppaan, lähti sieltä laatikko mukanaan ja meni suoraan hotelliin. Seuraavassa tarkastuksessa havaittiin, että timantit oli piilotettu käsin. Jokainen kapseli oli vuorattu silikonilla. Vaahtomuovi oli muovattu pitämään ne paikoillaan. Mekko oli ommeltu käsin. Silmät oli kiinnitetty teollisuusliimalla. Kaikki oli koottu näyttämään lasten esineeltä, mutta se oli luksusastia. Pakastekala, jonka sisällä oli kokaiinia Madrid-Barajasin lentokentän herkästi pilaantuvien tavaroiden rahtialueella, paketti kiinnitti heidän huomionsa alkuperänsä, painonsa ja hajunsa vuoksi. Se oli tullut Limasta, Perusta, ja siinä oli merkintä jäähdytetty tuote ja merenelävien vientitarra. Sisällä oli styroksilaatikko, jossa oli kylmäpakkauksia, teollisuusteippiä ja väärennettyjä terveyssinettejä. Kaikki viittasi siihen, että se oli tuoretta kalaa. Avattuaan laatikon he löysivät useita fileoituja ja pakastettuja doradokaloja. Kaikki vaikutti normaalilta, kunnes yksi agenteista huomasi, että yksi kokonainen kala, muita suurempi, oli täysin suljettu ja oudon jäykkyyden omaava. Se ei ollut vain jäätynyt. Ruumiin peitti muovikerros, joka ei kuulunut alkuperäiseen pakkaukseen. He leikkasivat kääreen auki. Sitten he avasivat takaosan. Sisällä, useilla kalvo- ja lämpöteippikerroksilla, oli tiivis, valkoinen ja hajuton kappale. Tyhjiö pakattu tiili. He poistivat sen ja toistivat tarkastuksen muille. 10 kalasta 7 oli sama kuvio. Avoin ontelo, tyhjennetty, täytetty ja tarkasti suljettu. Sisäosa oli muovattu pitämään pakettia. Puuttuva liha oli rekonstruoitu muista kaloista otetuista osista. Ensisilmäyksellä mikään ei ollut poissa olevaa. Laboratoriot vahvistivat sisällön, erittäin puhdasta kokaiinihydrokloridia, jonka arvioitu arvo oli yli 500 000 euroa. Lähetys oli valmisteltu nopeaan jakeluun Euroopassa. Menetelmällä pyrittiin välttämään skannereita käyttämällä jäätä esteenä ja pakastettua tuotetta naamiointina. Varsinaista dokumentaatiota ei ollut, vain muokattuja valokopioita, joissa oli leimat yritykseltä, jota ei ollut olemassa. Ilmoitettu lähettäjä oli fiktiivinen yritys. Vastaanottaja oli välittäjä, jolla oli osoite elintarvikemarkkinoilla. Kukaan ei odottanut lähetystä. Kukaan ei tullut noutamaan sitä. Lähetystä käsitellyt kuriiriyritys väitti olevansa vakioasiakas, mutta ei pystynyt toimittamaan voimassa olevia laskuja. Puhelinnumeroa ei ollut. Tutkijat päättelivät, että lähetys oli koottu salaisessa tehtaassa Liman ulkopuolella. Siellä he tyhjensivät kalat, laittoivat huumepakkaukset pakkauksiin ja sulkivat ne uudelleen lämmöllä ja syötävällä liimalla. Sitten ne jäädytettiin valvotuissa kammioissa tuoreuden simuloimiseksi. Lopuksi lisättiin kuivajäätä. Paketit lähetettiin väärennetyillä etiketeillä, ikään kuin ne olisivat olleet tavallisia ravintolatilauksia. Kaikki tämä todella tapahtui. Jotkut päätyivät vankilaan, toiset rekisteröitiin pysyvästi. Ja vaikka se saattaa tuntua oudolta, jokainen näistä tapauksista pakotti lentokentät olemaan valppaampia, koska aina joku yrittää tuoda maahan jotain, mitä ei pitäisi.